Kato. Äläkä revi niitä. Nämä menee omaan suuhun nämä. Niin, niin, mutta luonto menee pilalle. Kyllä tää syksy on hienoa aikaa. Marjastukselle ja autoilulle. Kyllä. Oliko samaa mieltä? On muuten isoja mustikoita. No. Oho. Tässä paikassa aika paljon tätä historiaakin. Marskin maja. Se tuotiin tänne kun aikoinaan, oliko se 45 Rukajärveltä, kun miehitettiin, niin tuovat majan tänne uudelleen purkivat. Lieksasta. Lieksajärveltä, joo. Aivan. Historia on hieno. No, tarina on hieno. Tarina on hieno. Onko se vähän kuin sun tarina? No, sinne päin. Sekin alkaa olla vähän historiaa. No, ei niin vähän. No, kerran jotakin. No, joo, joo. Mulla on koppa täällä. Oho, siellä vähän. Anteeksi, vähän kilis nyt vähän muutakin. Joo. Anteeksi. Mut hei. Kyllä säkin melkoisen marja oot tänne tuonut. Kyllä. Toi Audi. RS6. Family. Marjojen marja. Marjojen marja. Oisko mä jatkaa matkaa? Laita räppää. Räppä della di luna, niin kuin Italiassa sanotaan. Niin, siis puhumme todellakin farmariautosta. Uusi Audi RS6 Avant, 4-litrainen V8 tuplaturpolla varustettu nopea ja taloudellinen huippumalli. Uusi RS6 on edeltäjänsä jopa 100 kiloa kevyempi. Korirakenteessa on käytetty enemmän alumiinia, moottorin koko on pienentynyt 10 sylinteristä 8. Kulutuslukematkin ovat pudonneet 30%. Polttoainetta säästyy myös sylinterien leputustoiminnan vuoksi. Tässä siis syitä siihen, miksi hinta on pudonnut 40 tonnia aikaisempaan RS6. Sisätilojen vakiovarusteluista mainittakoon kosketuspaneelilla varustettu Navigointi Plus-järjestelmä ja tyylikkäät S-urheiluistuimet. Ja siis painotan, tämä on koko perheen farmariauto. Huomaatko, kuinka hienot tiet on ollut Marsaakalla, kun se on? Marski on mennyt täällä, niin tietkin on aivan sen mukainen. Hopotihoilla. No niin, tämmönen perheen huippumalli meillä. Mm. Audi RS6. No. Vähän Italia perään Avanti. Avanti. Aivan oikein. On niin taloudellinen perheauto, että mukava körötellä tässä. Kyllä. Ne lukemat musta vähän kyllä tuntuu huijaavan kyllä noin. No mutta kyllä mä uskon näin. Alta 10, kun tämmönen menee, niin se menee pienellä silloin. Niin, niin joo, kyllä, kyllä. Mutta se on aika tasama ajo. Teknarin Audi-historiassa puheenvuoron ovat saaneet pirteä R8 Spider sekä RS-perheen Sport Coupe RS5, jonka paranneltu versio testattiin viime keväänä. Ja luuletteko, että RS6 jää tässä porukassa jalkoihin? Tämä on farmari, mutta tässä on soundi todella hieno. Uh-huh. Tässä on perheen isällä on 3 lasta takana ja mamma vieressä, niin aika makea vähän laittaa Pavarotti huutaa pakoputista. Niin, jos perhe alkaa nyt vonkumaan ja huutamaan, niin pistää vähän torvea täysille. Niin. Joo, laittaa vähän niin kuin... Isällekin tulee miehekäs olo. Niin, vähän tulee niin kuin tämmönen, jos sanotaan kilpa-automainen. Ja sit mikä tässä on myös mun mielestä, niin tää on niin helppo ajaa. Näkyvyys, koetaulu, kaikki on. Ei kyllä, tää on Audin jämäkkää laatua. Niinhän ne väittää paperilla, että tää on nopein farmari auto maailmassa. Joo. 560 heppaa. En mä voi uskoa, että on sitä käynyt. V8, V-turbo. Ja siitä se sit lähtee kirjoittaa tää käsikirjoitus. Ja sit mikä tässä on vielä, että tää on 8-vaihteinen. Joo. Olemme nyt luetelleet varsin huikeita lukuja puhuaksemme perheautosta. Siis vastapainoa yli 180 000 euron hintalapulle. Ulkoapäin katsottuna Avant on varsin hillitty ja lempeä, mutta ulkokuori valehtelee. Viaton on väärä sana. Marskin majalta matkamme jatkui Räyskälän lentokentälle ja ilman perhe. Tää menee ihan kaasupohjassa. Et sä kyllä säästänyt. Mitä mä säästelisin? Minua.
Joo, ei tässä kohtaa ei usko, että olisi farkun kyydissä. Ei. Tietysti. Nyt on niinku kiire mökille. Mitäs marjapoimijoita täällä on? Aina vähän kylmää, kun poliisi on vierellä. Oh, aina on sellainen mitä on tapahtunut.